Moro! Remmiahin projekti taas otti pikkusen edistysaskeleen. Mä nyt kerron tosta kohtaa. Eli tässä nyt kävi viime kerran jälkeen kävi semmonen homma, että tuolta hajos tai alkoi vuotaa toinen näistä tuon öljyjäähyttimen letkuista. Noin 10 letkuista, niin mä nyt tän tonne vaan laitoin nuo. Tai mä poistin kokonaan ton käytöstä sen öljyjäähyttimen. Mä nyt tarvitse taavella sitä niin se nyt on aivan sama, vaikka se ei olekaan toiminnassa. Pitää se korjata. Ja sitten tästä lähti, tossa kohtaa oli se dumppi, se lähti nyt pois. Elikkä tossa oli pakko olla dumppi sillä Aisin AMR 500 remmiahtimella, koska siinä ei ollut bypass-venttiiliä remmiahtimen rinnalla. No, tällä mulla semmoinen nyt on. Sitä ei varmaan tätä näe, mutta se on kumminkin tuolla alla. Hyvinkin piilossa. Siinä mulla on sen minin bypass-venttiili. Oli se 36 millin bypass-venttiili tai joku semmonen. Niin nyt kun mä päästän kaasun pois, niin ne paine pääsee sitä kautta kiertämään se remmiahtimen ohi. Ja se poisti sen lakiongelma, mikä oli sillä AMR 500. Eli mun piti sillä niinku, jos mulla ei ollut sitä dumppia, niin mun piti niinku pumpata kaasua. Aina kun vähän vaihetta, piti pumpata kaasua, että se toimi. En tiedä mikä ongelma siinä. Oli se jotenkin seokseen kanssa tai jotenkin sitten joku meni pieleen siinä niin. Mutta tällä toimii hyvin, että ei ole mitään ongelmaa. Eikä jos on bypass-venttiili remmiahtimen rinnalla, niin ei tarvitse dumppia ollenkaan. Eikä sitä kyllä muutenkaan pitäisi tarvita, mutta mulle se oli ihan välttämätön. No, tästä nyt kumminkin. Elikkä mulla oli semmonen ongelma tässä viimeksi. Elikkä mulla luisti tässä hihna. Ihan selkeästi tuo remmiahtimen rulla tuolla hihnapyörä luisti aivan selkeästi. No, siihen tuli nyt tämmönen yksi ohjairulla lisää. Tämä on Subarusta. Tässä on aika monesta eri merkistä kaiken näköistä pikkupalikkaa. No tuo tosiaan tuli Subarusta. Sen piti olla metallinen, mutta se niin näkyy, se on muovinen. Tuo ohjairulla. No, aivan sama, ei se nyt mua niin haittaa. Eiköhän siinä nyt mennä ihan hyvin. Onhan tuo vakiokin muovia, mikä on tuo kiristi, niin sekin on muovia se rulla siellä. Mutta nyt tän ei pitäisi enää luistaa. Ja mä mittasin tänne oikein mittaisen hihna. Se olisi ollut 129 senttiä. No, tämä hihna mikä täällä oli, tämä oli 127. Mutta se oli venynyt 128 sentin mittaiseksi. Eli mä sain justiin tämän venyettyä nyt paikalleen. Eli nyt tää on ihan älyttömän kireää tämä hihna kyllä. Tämä ei ole kyllä niinku hyvä homma. Se on periaatteessa niinku maksimikireydestä koko ajan nyt. No ei ainakaan hihnan pitäisi luistaa, kun on niin kireellä tuo. Mutta mä kyllä hommaan tonne varmaan sen pisemmän hihnaan sitten. Sentin tai kahta pisemmän. Tosiaan nyt se kiertää tuon noin hyvin, kun se meni ennen tästä suoraan vaan. Nyt on hihna. Nyt se kiertää ton verran sitten. Eli nyt hihnan kosketuspinta-alaa on puolet tosta hihnapyörästä. Ja mä luulen, että se kyllä riittää. Kun ei mua täälläkään ole. Täällä kun katsoo tätä kampuraa hihnapyörää, niin ei tähänkään osu kuin puolet. Suurin piirtein. Vähän reilu puolet. Ja siinä ei ole mitään luisto-ongelmaa ollut ikinä. Nyt tässä osuu melkein saman verran. Ja tossa osuu reilu puolet. Ja tossa osuu nyt tasan puolet. Mutta hyvä kun mulla on niinku latureita, mihinkä osuu 4/4 kierroksen vaan hihna, eikä ollut mitään luisto-ongelmaa ikinä. Et se on jännä, että tuon remmiahtimen kanssa tuli, mutta
Kyllähän se niinku syö tehoa aika järkyttävästi tämmönen remmiahi niinku isoilla kierroksilla, kun se joutuu pyörimään siellä mukana. Toki kun se ahtaa sitä ilmaa, niin se vie tehoakin samalla. Turbon kanssa ei ole sitä ongelmaa, mikä tällä on. Mutta joo, nyt on tämmöisessä vaiheessa tämä kumminkin. Pitäis mennä sitä käyntiin vielä, että mä en oo kokeillut vielä, että toimiiko tämä. Lähteekö tämä käyntiin? Lähteekö tämä laitos käyntiin? Täällä on mulla tämä latausjännitteen säätö. Tämä on näppärä. Noin. Kyllä se tuntuisi ihan siellä pyörivän. Vähän kuuluu jotain ääntä. Eli tämä oli tosiaan ihan pulsattava malli tuossa. Mä laitoin vaan tonne remmiahtimen yhden multitialle noin. Tai tavallaan jatkoksi. Tuon Subarun kiinnittää tonne ohjainrulla. Siellä näkyy vähän älyjämpi se on vuosi silloin. Taas remmiahin pois päältä. Nyt ei pyri remmihän ollenkaan mukana. Tuolla näkyy, että ei pyöri ollenkaan. Vähän kuuluu tommonen ääni nyt tuosta hihnasta. Se on niin kireellä, että pitää kyllä hommata varmaan se. Varmaan tosiaan se pisempi hihna tonne vähän se. Joo, nyt taas pyörii remmiahin mukana. Joo, pitää käydä testiä jo seuraavaksi, että luistaako tuo hihna, mutta eipä täällä paljon testaa, kun on tämmönen keli, että lunta on ihan järkyttävästi. Ei tuolla saa pitoja ollenkaan, vaikka miten ei ajaa, mutta siihen tulee sitten videota joskus myöhemmin ajopätkää. Jees, morjens!